Hirvii. Patoli lähti on. En maistamassa täällä nyt Watserin Pantheri miksiä. Täällä on useampaa eri sortista tsäärämälliä. Niin, otetaanpa tästä nyt pussi auki ja kokeillaan löytää jokaista sorttia. Oranssi. Onkohan ne sitten tuossa? Ilmeisesti. No niin. Otetaanpa sieltä ensiksi musta pantteri. Kova. Aika vahva salaminakin maku. Mä en oo kyllä minun suosikkia. Aika tommonen paha salaminakin maku. No, toivottavasti noin, ja todennäköisesti on parempia noin tulevat tuolla, varsinkin noin hedelmäiset. Tämä ei ole minun juttu. Ja sitten tässä on originaali. Tämä on pehmiämpi. Että mäkään kyllä. Maun puolesta on hirmu häävi. Kylläpä nämä mustat oli pahoja. En suorittele mustia kenellekään. Ja tämä ei ollut sitten mikään herrasistinen kommentti. No niin. Ja. Sitten. Otetaanpa tuommoinen öränsi. Eli tämä on appelsiini. Mä heti tunnetti appelsiinin maun. Tämä on ihan maistuvaa. Vähän sitkeämpää kuin tuo äskeinen musta. Mutta ei pahan makuinen ollenkaan. Ja sitten olisi
ja varelma. Kokeillaan. Maistatuttaako ne minulla he vatut? Joo, nyt kun tunnistan tästäkin heti vatummaan. On sitä ennenkin tullut vattua lipitettyä. Oikein hemmaukas. Mäkin vähän sitkosta. Ja sitten otetaan päärynä. Heti tunnistin päärynä, mä oon tästäkin. Okei, herkullinen päärynän maku. Ihan Murphy limunaatikselta maistuu. Ja sitten täällä on viimeisenä ananas. Tässä ei niin selvästi ananas maistu. Ihan aavistuksen vaan, mutta hyvin teennäinen maku. Tämä ei ollut niin hyvä. No, oma suurikin noista oli toi päärynä. Näitä pussille parin pahan mustan takia ja kun ei ananaskään hirmu häävi ollut, niin no, annetaan tälle 2,5/5. Noin kolme muuta käärämälliä oli ihan syötävää. Noin. Mutta jotta ruoka ei olisi liian terveellistä, niin jotinan pieni bananas ja limonados. Oi. Tekipäs. Höpö. Noin. Olkaahan kiltisti. Se on moro.